playoffs-pelien jälkitunnelmissa. Paikalleen saatu jälleen eilisen tapaan terveyden valmentaja Jani Paananen ja Petteri Ilveksen valmentaja Petteri Pulkkinen ja sitten Antti Teittinen, ratkaisumaalin tekijä. Turha varmaan kysyä fiiliksiä tässä kohtaa. No mennään se sinne V-sanan puolelle ihan suoraan. Mut ei tässä monen vuoteen mitalipelejä päästy pellaankaan, niin ei se nyt ihan voi pettynytkään olla. Tänään kuitenkin pojat teki tästä peliä. Haastettiin Ilves siihen ja pienet marginaalit oli tänään ja Ilves teki sen yhden enemmän ja maalintekopelistä kysymys, niin ei sinä voi mitään. Tänään oli ihan erilainen terve mukana täällä kuin eilen. Mitä tapahtui yöllä? No yöllä, mutta eilen illalla se tapahtui sinänsä, että Hämeen katu pysyy hiljaisena meillä, mutta sauna oli ja yhteinen saunahetki ja pikkusen tuijoteltiin videota ja käytiin läpi, että mitä siellä ei tehdä tänään ja se nyt toimi kuitenkin. Että keskityttiin vähän paremmin ja pyrittiin siihen, että ei anneta ilmaisia maaleja. Miten kommentoit Ilveksen ottelua tänään? Tänään oli mun mielestä vähän tiukemmalle. No pakko se nyt myöntää, että pojilla on niin tasaisempi ja parempi semmoinen materiaali ja joukkopeli on piirun verran parempaa ja tämmöisissä tiukossa peleissä niin sitten näkyy, että me ollaan oltu vähän valitettavasti semmoinen on ja off joukkue, että sitä joko mennään tai ei mennä ja Ilves ei päästänyt sitä peliä siihen, että sitä mennään päästä päähän, niin siinä meillä sitten vähän katosi ajatus, mutta sitten kuitenkin päästiin pyörittämään ja yrittämään, mutta mahdollisuudet oli ja ei tehty, niin tämä on lopputulos. Ottelun momentum taisi olla tämä vesivuoto katossa. No ei se ollut, kun se oli tuon Antin maali, että se oli se, se kohta, missä tämä homma niin kuin ratkesi sinänsä, että onnea vaan pompista. Ei mitään. Kiitokset Jani. Hyvää kotimatkaa. Onne ensi kaudelle. Tässäkin on tullut kysyä, että miltä nyt tuntuu? No totta kai tuntuu hyvältä, mutta kyllä se tavoite on tuossa loppuotteluissa ollutkin, että kyllä tänään jouduttiin täystyä tekemään, että saadaan se mitä halutaan ja tervari pisti meidät kovemmalle kuin kertaakaan tässä sarjassa, että tosi pienillä marginaaleilla mentiin tänään, että onneksi oli sen verran puristusta, että saatiin tarvittavat maalit ja lopussa kestettiin toi paine, minkä tervarit mies ylivoimalla sitten meidän maalille loi. Kommentoit tänään roolia siinä ratkaisumaalissa kuitenkin. Jossain kohtaa sitä ennen oli pikkusen panikin poikasta Ilveksellä, mutta sitten homma otettiin haltuun. Joo, se oli semmoinen kontrolloitu paniikki vähän koko pelin, että kyllä se lähti ehkä siitä, että ei oltu niin hyvällä jalalla liikkeellä, että kyllä se selvästi nähtiin, että muutamia kavereita itseni mukaan lukien, niin paino se eilinen peli ja sitä kautta kun rupesi väsyttämään, niin niitä virheitäkin sitten tuli, että paremmassa kunnossa olisi tietty hyvä olla, niin auttaisi tuohon pelaamiseen. Taisi olla pieni jännityskin päällä. No ilman muuta, kyllä se jännityskin siihen vaikuttaa, mutta kaikkien summana niin oli kyllä tosi tiukka peli tänään. Terveisiä TPK:lta ja GFT:lle tässä kohtaa. No pelatkaa illalla hyvä peli, katsellaan mielenkiinnolla netistä, että kumpi sieltä tulee, että kumpi tahansa tulee, niin tiedetään, että helpolla ei tulla pääseen, että kovia nippuja on molemmat. Ja kyllä nämä neljä viimeistä joukkuetta tässä nyt, niin kaikilla on oma tapansa pelata ja kaikki tekee sitä tapaa niin hyvin kuin pystyy. Että kumpi tahansa tulee, niin lähdetään haastamaan ja tulee tiukka ja varmasti hieno finaalipeli. Että kaikki vaan spiraalille ja toiselle, mikä meidän vieraspaikkakunta onkin, niin katsoo vaan, että saadaan yleisöä ja sitä kautta niin hyvät fiilikset sinne peleihin. Kiitos Petteri. Kiitos.
Sitten meillä on Antti Teittinen tässä, ratkaisumaalin tekijä. Sama kysymys, miltä nyt tuntuu? No hyvältähän se tuntuu, etteikö tässä nyt. Se on nyt. Päästään pelaamaan siitä, mitä ollaan kausi tavoiteltu, että finaaleissa taas, uskallanko mä sanoa, että keftiä vastaan, että toivottavasti turkulaiset ei suutu tästä, mutta tämä on se mun veikkaukseni, kuinka siinä toisessa pelissä käy. Hyvältä tuntuu. Kylmän viileä pommi siinä, 2-1 ratkaisumaali. Mitä mielessä liikkuu siinä kohtaa? No ei, kyllä mäkin sen taisin katsella, että pystykö sitä vielä syöttää, mutta kun ei siinä oikein syöttöpaikkaa ollut, niin sitä oli pakko vetää. Niin. Ja sen nyt sattui sitten menee. Paikkoja oli enemmänkin tehdä maaleja. Mihin klikkasi tänään se maalinteko? No mä tiedän maalinteko. Jotenkin siis meidän peli oli vähän oli varovaista tänään. Että jotenkin ei siis liike puuttu sellainen keskeltä. Ei haettu tarpeeksi palloja ja ei saatu omaa peliä pyöriin tarpeeksi hyvin. Että mun mielestä se oli enemmänkin se ongelma tänään. Että maalipaikat on sitten vähän sellaisia, että menee tai ei mene. Näin, että ei mulla oikein se peli oli vähän hukassa meillä tänään. Ensi viikolla reenit ja keskitytään ensi lauantain peliin täällä Spiraalilla. Me terveisiä kotiin ja yleisölle. No ei, kaikki kattoo pelejä, että futsal on hieno laji. Kiitos Tena.